jos saisi niinku ihan oman maailman muokata, niin kai se olisi silleen, että aika autiota rantaa saisi löytyä. Hyviä frendejä ja rakkaita ihmisiä ja lämmintä vettä ja tosi paljon aaltoja joka päivä. Äärimmäisen vaikea kuvitella fiilistä, kun ikään kuin liitää veden pinnalla. Evät vaan huutaa vinkuja. Vesi roiskuu ja aallot palaa. Mietin monta kertaa, mulla on lauta kainalossa, mä katson, tulee isoja aaltoja. Mietin, että hei, jäbä, sä oot Suomesta, mitä sä teet? Älä mene sinne, me pelaan lätkää tai jotain samalla. Sitä en mä tiedä, sitä on aika varmaan vaikea kuvitella, miksi on vienyt kokonaan koko jäbä. Syyttämään syntymään, satut tänne Suomeen, niin et sä teet. Se on vaan. Otettava kaikki ilo irti siitä, mitä tarjotaan. What do I think about surfing in Finland? Fucking cold, mate. I had icicles on my hood and 20 minutes we're pretty much finished at. It was fuck, it's hardcore. Kun mä olin ammatillinen surfaaja, mä olin tämmönen photosurfer. Man. Ikinä olisi uskonut, että täällä Suomessa pääsee surffaamaan. Jos sä haluat tehdä jotain ja sulla tulee hyvä fiilis, kun sä teet sen, niin sitten sulla on se stoke, ja sä haluat tehdä yhtään mitään muuta, mutta surffata. Finnish surfers, yeah? Carry on. You keep riding those waves that you've got in Finland. Those big ass, great waves.